Ancient Necrohelmet. Mulla oli Dungeon Dora ja pistä sinne. Necrohelmetti, mulla on kans. No iska mulla. Silverbaareja. Silverbaareja, se on aika harvinaista. Tämä on mielenkiintoista, että... Oh, toikin on mielenkiintoista. Mielenkiintoista, että me voimme arkun sisään pistää useita arkkuja. Mm-hmm. Potion statue. Sen me ainakin pidän mukana. Pitäisikö kaikkia koottisia juttuja laittaa vaikka? Itse asiassa ei laiteta näitä, kun näitä tulee kuitenkin eteenpäin. Mutta kaikkea turhaa. Archery potion, turhaa. Mechanics kulti, turhaa. Tommia pidän. Siis näitähän tulee kuitenkin. Fixedusti pois. Pommit toistaiseksi pois. Aloitatko vähän pommeja? Noin. Thank you. Wow. Tää on kertynyt, mä ampunut niitä. 3 healing potionia stackista pois. Otetaanhan tätä stackia muutenkin. Noin. Puuta on perke. Miksi mulla on nyt ne Molten Creepsit mukana? En tiedä. Vihän piikkejä. En pidä mukana nyt. Eikä oteta piikkejä ollenkaan. 7 on täällä, se riittää testi. Mulla on nyt alkaa olla kaikkea pinkkiä. Onko sulla se pinkki ovi? Viska se pinkki ovikin mulle. Mä viskasin sen jo. Ups, ei mun sitten sulle pitänyt viskaa. Mikäs se oli? Unicorn horni. Thanks. Pistetään se tonne arkkuun. Bone workbenchi. Pumpkin workbenchi. Siis pumpkin on ihan materiaalia näköjään. Lucky Cobalt Shield. Grants immunity to knockback. Snowblockit varmaan joutaa tänne. Muramasa joutaa tänne. Mitä se tän night? En jätä pickaxe, jos me törmätään life crystalleihin. Lesser Healing Potion, joo, varmaan kulettelen mukana. No luuta tulee joka tapauksessa. Platformiin. Koottisia juttuja, ovia. Puuta on kyllä aika paljon, mutta... Puuta pitää kyllä melkein ollakin aina mukana. Mm. Ai, sain stackillisen kynttilöitä. Haluatko, onko sulla kynttilöitä mitä? Kynttilöitä? Niin. On mulla torcheja. No, just niitä. Onko sulla paljonkin? 59. No hyvä, sulle mahtuu toi setti. Joo. Joo, mulla on ihan hyvin nyt tilla. Ja kun ei ota ihan kaikkea sittiin. No tietysti kaikki sisustussitit otetaan, mutta... Ai, mulla on 2 avaintakin nyt. Mulla on 3. Ja sitten yksi shadow-malli. Toki. Pink Dungeon Doori. Eikö oli mulla niitä? Okei. Ai päivää. Wush. Peku 10 damage. Niin onko sulla switchejä esimerkiksi? En mä niitä tainnut ottaa. Pinkki pöytä. Kaikkee pinkki. Tulee toinen rulla. Täällä on ansa. Toinen rulla tulloo. Missä se ansaa? Tässä mun alapuolella. Ai, tossa, okei. Okay. Yritän nyt tappaa se. tässä on toinen. Oli toinen. Mipäs pitää vähän valoja, noin. Varo, taas tulee tommonen. Joo, niitä taitaa pyöriä aika paljon tässä. Että no stress. Käs, varo, up. Mennäänkö sinne alas vai? Joo. Kävää täältä. Tai pitäisikö käydä yllältä ensin? Au! Au! Tuntuu, että tää ei varmaan johda mihinkään. Tätä voisi umpikujan käydä ja pistää sitten uuteen. Niin, eihän dunke nyt mene alaspäin, eihän. Tähän saattaa auta ja koko dunkea niin. Mut ylöspäinhän ne pitäisi auta rajattomasti.
Ah! Me ollaan aika allalla. Tuossa oikealla nimittäin on jo maata, että tää ei ainakaan tonne oikealle pääse laajenee. No, oikealle se menee. Selvä. Se tarkoittaa joku... Täällä on aika paljon settiä kyllä. Noin niinku kaiken näköistä. Päivää! Ai, tää loppuu tähän. Au! No se on hyvä, sitten me saadaan umpeet perkeleen päät. Tota, onko sulla yhtä blokkeja, mitä voisi laittaa? Öp! Yes. On mulla mutaa. Jes, pistähän sitä piikkiä vasta. Pistähän tortsi tähän johonkin. Tähän pistäkin. Perään. Hei, luuranko? Jop. Jos kirjahylly. Jep, jep, tää jatkuu jonnekin ikuisuuksiin varmaan. Tässä on vielä iso tila. Joo, siellä on 800 miljardia vihollista. Käydäänkö se yläpuoli ensin? No mistä se tietää, että sekään ei jatkus? Niin on totta. Sekään ei jatkus, että sama se nyt on johonkin tässä on mentävä. Siellä on aika paljon vihollisia, että tuota... Ammutaan ne. Hei, sounds like a plan. Sä varmaan haluut ton. Mikä se oli? Blue Moon. Mikä se on? Mikä toi on? Toi on joku hieno arkku. Joo, niin on. On se nähnyt useitakin noita? En. Hyvä. Joo. Oot sä nähnyt useita? Eh. Never seen. No näin mä sen. Tässä on myös yksi Gravitation Potion, jopa se. Ei, kun nyt mä heitin sen sulle näköjään. Au! Heitä se toinen Gravitation Potion mulle, niin mä juon sen. Miks mulla on Lesser Healing Potion, eikä kai ottaa muuta paskaa täällä? Au! Niin, heitä vaan se Gravitation, mä vien näitä. Ups. Se on se violetti. Hörpätäänpä semmoset. Ai, päivää, Wizard. Mites se joikaan sen? Noin. Oh my god, tää on disorder! Koko maailma kääntyy, kato. Wow. Kokeilepa huvikseen sitä efektiä. Wow. Hieman cool. Tää on siistii. No hieman tota disorientoivaa alkuun sanoisin. Hei, skeletronit. Onko siellä vähän ongelmia teille? Niin, voi harmi, te ootte siellä. Hop. Mä voin ottaa ton. Hups. Pink dungeon vase. Hop. Ne tulee tänne. Hups. Ja olenkin katossa. Mikäs tää oli tää Blue Moon? Siis se on Polo Hurtin parempi versio. Tyli tuplasti parempi. 26. Voiko tulla marangi tekee damage? Sehän tekee ihan perkeleesti, mutta ei se on niin hyvä. Niin kuin, muista, toi menee kaikesta läpi. Kuvittele sen veät sen semmosen massan läpi, niin... Sen luulisi olevan vähän parempi tämmöisessä paikassa. Eli tuolta kun me tultiin, tää on vähän disorientoiva kyllä tää Gravitation. Joo, tänne me oltiin menossa. Hello! Jep. Niin kuin me vaan arvelin, on se vähän parempi. Wow! Joo, se on disabloid. Aina sitten tässä on muuten wirekin. Sehän vaikutti siltä, että se on vähän telottava machine se sun juttus. Move along! Mites mä saan ton tosta? Jop. Ei mahu enää. Fuck.
Pora on kaikkein paras. Täällä on pieniä. Dynamiitti. Täällä on vaikka mitä. No perse. Fuckeri. Screw you. Saitte sen maalauksen muut. Minkä maalauksen? Ai siinä on taas mechanical skull. On mulla joku maalaus. Joo, hyvä. Ai, pommeja, okei, fine. Näin tähän kuule saa pois. Mä anna mulle niitä. Mieluummin. Yksi tortsi. Vau. Wow. Hyvin käytetty tätä niinku tille. Niin, mä heitin sulle yhden dynamiitin. Sweet. Hei, noita piikkejä saa räjäytettyä pommilla. Joo, niin näköjään. Perse, what? Eikö aina mulla ei ilmeisesti koottisia tuolla ja sitten oo. Water candleja mulla on kyllä. Ai sulla on ihan semmonen fuck this shit meni. Mennään vaan. Mä muuten, mutta mä ajattelin ton arkun tosta. Ai! Hyvän näköinen oli tässä. Piska pommi siihen alapuolelle, eli kuollaan kaikki horriblisti siihen. Lähtee noin piikit hitoilleen tosta. Boom! Noniin. Ei lähtenyt. Ei muuten lähtenyt. Ai niin se ei lähde sitä arkun alta. Perse. Kaikki muu kyllä lähti. Uh-oh. Meitsi kyllä vähän, että mihinkähän se niinku menee. No perse. Painoin väärin nappia. Nyt ei oo enää spikeja tässä vasemmassa reunassa. Alright. Sitten mä porailen nää bookshelfit. Mä oon aika close call. Häh? Oliks siellä arkku? Oliks siellä? En mä huomannu. Ammu jotain partikkeliä tohon alapuolelle. Pommi vaikka. TMS. Kuhan mä... Tähän missä oli noi piikit. Siihen. On. Siellä on kultainen arkku tuossa alapuolella. Se ei ole dungeonissa, mutta se on silti siellä. Pitäisikö se käydä hakemassa? Kai se pitäis hakea. Käytkö hakea sen? Joo. Kävit sä tuossa ylläällä? Ei, me ollaan käyty nyt missään. Me ollaan menty vaan eteenpäin, kun ei me olla blokittu mitään. Sitten me käy tsekkaa tästä tänne. Tää vaikuttaa vähän silleen, että tää ei välttämättä jatku kovin pitkälle. Kaksi kultarahaa. Platinaa. Violent Band of Regeneration, kiinnostaako? Mahdollisesti. No, tässä oli plus 4% melee speedia ja slowly regenerates life. Ai. Ota talteen. Prinsessa hattu. I want that. Daybloom seedejä. Mitä helvettiä, mulla on Daybloom seedejä täällä. Kysyn vähän vaan. Ai jösses näitä giant battejä, kun ne tekee damage. Saat vähän niinku hakkes itse tuolta, koska mulla on ihan oikeesti jo ongelma tänne tilan kanssa taas. Totta. Sä jätit siihen arkkuun vai? Joo. Ai! Skellingtonin archeri. Aika paljon damage. Mitäs mä heitän pois? Campfireit perkele. Mistä tähän campfireit tähän? Miks mulla on tämmösiä kaksi? Oi varo! Vielä kerkesit ottaa. Jop. Niin se jatkuu myös tonne ylös, voidaan mennä joko sinne päin tai... Mennään vaikka tänne, samapa